90% varmuudella. Nekin ois kilo. Mitäpäs jos lukisin teille sadun? Olipa kerran kyrpä. Kerroppas, kuinka oikein putosit kaivoon. No... Varo sitten, Alfred, ettei törmätä jäävuoreen. Totta kai varo. Ajatteko te ensimmäistä kertaa? Ajan. Samoin sun vanhemmat. Wow. Tuskinpa sentään. Paskin tussut. Voi mitun paska, saatana. Ole elo. Ululu. Voimme olla yötä tuolla. Vai? Mitä nyt? Vanna. Vähän levätän. Ei kuule kannata. Mentiin. Perässä. Morro, pitäisi saada nämä lääkkeet. Pullo viinaa. Kuules nyt, Karppi, mitä sinulla oikein on mielessäsi? Minusta tulee... mitä minä tarvitsen tullakseni tämän maan johtajaksi? Maitoa. Ihmisten. Ihmisiä. Ihminen. Ihmiset. Eläimet. Knock knock! Mitä sinulle kuuluu? Olen kuut, mutta oli erehdys laittaa tuperahat. Tiedän, en tee sitä enää, olen vastaisuudessa varovaisen. Sellaisille! Pilailetko sinä? En tietenkään mieti, mihin maa on menossa. Olet tosiaan pipi. Minusta tulee tämän maan Jorma Tuotinen. Vieläkö sinä pyörit täällä? Suussa sisses! Korppi on oikeasti ansa! Jaa... Hyvästi liika kilot! Aion juosta maratoniin! Kai sinä osaat pelata tennistä! Noin hienoja munia saa harvoin nähdä. Sinustahan on tulossa isä! Niin! Häs isä! Niin! Minä ääni! Fantastisesti. Wow, wow, wow. Piip. Tuntuu, että voisin ihan revetää. Hassu juttu. Raisti. Kohta ollaan perässä reikä. Hyvää musiikkia matkan ratoksi. Hanuri perse. Niin, tästä lähtien minä olen sinulle äiti ja isä. Kiiristila äkkiä itsat! Vitun turri! Teidän kannattaa etsiä aukkoa sieltä! Ensin sinä lennät pyramidimaahan ja sitten lennät pyramidimaahan ja sitten ajat itäiseen pyramidimaahan ja sitten ajat itäiseen Coca-Cola Sivakok-nimiseen kaupunkiin ja jatkat sieltä länteen jalkaisin. Niinpä sinä oletkin sitten löytänyt minun pikkukullini. Alkaa olla nälkä, vain kun mun on nälkä. Minä olen onnen poika. Uskomatonta. Siis mikä? Mikä on? Kerro jo. Kyllä sinäkin ällistit. Tule istumaan. Seksi ase. Älä. Stop building a navy. No. Sinun kakka. Että mitä? Minusta tuntuu, että minä rakastan sinua. Tuoko oli asiasi? Hei, hei. Mitä ihmettä olet teillä minulle? Karppi! Hyvä! Pääsimistä! Älä tee tätä! Olet ihan väärässä! Tällainen vallanpito ei kestä kauan! Ui, pidetään niin mukaan.
tämä nyt tarkoittaa? Ei minusta oikeasti tule muumiota. Olen hiekka pillu. Naurat minulle taas. Voi vittu. Minä olen Ses. Minä olen vielä anime. Lälänti, lälänti. Mistäs kuningas sitten voisi olla kiinnostunut? Quit touching me! No. Ei sitä kyllä paljoa ole. Ei se mitään. Siitä saa paljon rahaa, vai? Suus, emme näköjään tarvitsekaan suuksia. Emme niin. Haisia. Niin emme. Summa ei kuitenkaan vielä taida olla koossa. Lisätään muskeluja tarvitsijoilla tarvitaan. Niin tosiaan tarvitaan. Näytän sinulle kitkeen. Niin. Muistatko kun... Oletko sinä kiinnostunut lumimiehistä, Alfred? Niin. Lumimiehistäkö? Niin. Huomenta, Mauri. Huomenta, Iris. Nukuitko hyvin? Oikein hyvin, kiitos. Taidan olla paksuna. Sehän on hienoa. Kaivan persettä. Menen keskustelemaan Iriksen ja Tomin vanhempien kanssa paskasta. Näitä kukkia ei kasva Etelä-Afrikassa. Me kyllä... Rin, en usko, että isä voi koskaan tanssia ripaskaan. Sopii yrittää. Sinäkin, saatana! En tosin tiedä, onko tämä turvallinen paikka. Anko, hyvää päivää. Minä haluaisin poliisin. Minäni. Mennä matkan. Kuningasta tappamaan. Vittu. Pitääkö lyödä sua? Tähti kirkas, pienoinen, yömme ensitähtönen. Kumpa voisin? Saas... Yritä sitten itse, ei tämä ole helppoa. Kyllä minä parempaa pystyn. Menepäs panemaan olelo. Opetathan sitten minua. Pysy. Ai, pelle tule esiin! Vastaa! Hei, vastaa! Kuuletko sinä? No en! Yksi minä yksi puhallin soitin. Lolnoen. Faku. Tiedän kaiken. Sinä olet homo. Kuka täällä haluaa tuhota maailman? Panokse kovenee. Nimittäin mä haluan, että autoveroa pudotetaan 50% ja mulle 350 markkaa käteen pimeänä ja heti. Ja nyt ei nimittäin tingitä. Kohta paukkuu. Mä poltan rotestiksta mun auton tähän veroviraston pihaan. 7 Nissani palaa parkkipaikalla.